No niin, aloitetaan lehdistötilaisuusottelusta. Pyritö Helsinki Seagulls, joka päättyy Seagullsin 105-91 voittoon. Mennään nyt tällä tavalla eri kokoonpanolla. Otetaan ensin vierasjoukkueen pelaaja Richard Williams. Great game for you guys tonight. What was the game plan coming in the game and how did you execute it today? The game plan was to just dictate the pace. You know, they're a big, strong team. They're bigger than us, so we wanted to use our speed to our advantage. I think we did a pretty good job of that. And number two was rebound the ball. You know, we're small compared to this team. They're physical, and they're the number one rebounding team in the league, offensive rebounding. So we knew it was going to be a scrappy game. So it was going to be key to get to all the loose balls and keep a body on them. Thank you, Richard. Questions? No, you're free to go. Thank you. Ja sitten otetaan lennosta suoraan myöskin kotijoukkueen edustajat paikalle ja kapteeni Antero Lehto. Seagulls tuli hyvin peliin, pääsi ensimmäisellä puolella juoksemaan aika paljon helppojakin koreja siinä ja teillä 10 menetystä ensimmäiseen puoleen aikaan, mutta sitten toisella puolella pääsitte peliin mukaan, mutta lopulta Seagulls voiton vei. Miten kapteeni näkee tämän illan ottelun? Aloitettiin ihan hyvin, mutta en mä tiedä pitääkö toi paikkansa, että ainoa kerran milloin me johdettiin peli oli 3-0, että et se nyt varmaan ehkä kuvastaa tänään, mutta tällä hetkellä tämä on meidän taso nähden niin kuin sarjan kärkeen ja onneksi kausi on vasta alussa, 1/4 vasta pelattu ja tätä meidän täytyy niin kuin peilata. Ihan kun me maanantaina tullaan taas harjoituksiin, niin taso on vaan yksinkertaisesti täytyy nostaa, jos me halutaan tällä kaudella tällaisia joukkueita voittaa. Seagulls, Salo, en mä tiedä, siinä nyt varmaan tällä hetkellä ne kaksi matsia, mutta, tai siis kaksi joukkuetta, mutta se on nyt vaan niin, en mä nyt pelistä, ei meillä mun mielestä tänään ollut oikein. No. Kolmannen erän lopussa ehkä meillä oli pieni momentumi siinä, mutta sekin periaatteessa niin kun annettiin sitten 5-0 juoksulla pois ja se sama juoksu jatkui sitten niin kun neljännen alussa. Siinä saatiin oikeastaan niin kun muutama tosi vapaa, 3-4 tosi vapaata kaukoheittoa, joka nyt tällä kertaa kaikki meni ohi ja Seagulls teki sitten toisessa päässä kakkosen tai kolmosen. Että mutta tosiaan tuloksesta kaikki näkee, että 105 pinnaa Seagullsille, niin siinä voi himassa voittaa, se on ihan selvä. Tuolla 91 pitäisi kyllä himassa voittaa, mutta tällä tänään. Sulla tänään hieno merkkipaalu, 1000 onnistunutta 3 pisteen heittoa täyteen. Nähdäänkö vielä toiset 1000 korisliikossa? Joo, ilman muuta. Ja varmaan 3000kin tulee sitten vielä saman tien. Hyvä. Kiitos, Antero. Siirrytään sitten valmentajiin. Jussi Laakso, onnittelut voitosta. Kiitos. Miten päävalmentaja näkee tämän illan ottelun? No, Ritsi Williams tuossa kertasi meidän suunnitelma ja se toimi kyllä aika hyvin. Meillä on, mä nyt käytän ton kollegan sanoja tuossa, että me ollaan aika paskamainen joukkue puolustaa. Me ollaan sarjan tehokkain joukkue tällä hetkellä ja meillä on aika hyviä pelaajia siihen, että meillä on 8 pelaajaa melkein 10 pisteen keskiarvolla ja 6 pelaajaa, jotka heittää yli 40% kolmoset, niin se on vähän semmoinen pick your poison tilanne niin kuin varmaan aika monelle vastustajalle. Se, missä meidän pitää parantaa, on taas se puolustuspää. Niin kuin 91% on aika paljon ja välttämättä ihan joka pelissä me ei sitä yli 100 pistettä tehdä. Mikä se on sitten se seuraava askel sillä puolustuspäässä, mitä lähdetään parantamaan? Harjoitella, tehdä töitä, saada kommunikointia paremmaksi ja totta kai joukkueet on erilaisia tässä sarjassa, niin me mennään vähän sen mukaan, että minkälaisia joukkueet vastaan me pelataan. Että niin kuin Pyrinnölläkin on tosi paljon hyviä heittäjiä, heillä on hyviä 1-1 pelaajia, Kalli Small, Antero Lehto muun muassa. Seuraava peli on Kouvoa vastaan, siellä on taas vähän erilainen rosta. Eli aina katsotaan pelin mukaan ja sitten tehdään töitä sen eteen, että se on valmista siinä vaiheessa, kun pallo heitetään ilmaan. Hyvä. Kysymyksiä Jussille. Ei, siirrytään kotijoukkueen päävalmentaja Sami Toiviainen.
Tässä on nyt käyty läpi kahden pelaajan yhden valmentajan voimin jo ottelu aika läpi kotasin. Miten sun kommentit nyt sitten vielä ottelusta? Joo, Jussi toisti ne sanat, mitä mä sanoin hänelle tuossa pelin jälkeen, että kyllä se on aika ilkeä joukkue puolustaa. Paljon laatua, paljon semmoista hyökkäyspään tekemistä, mitä on niin kuin ilo katsoa myöskin, että se asia, hommat toimii. Kolmannella jaksolla tultiin peliin mukaan sillä, että pikkusen pystyttiin laittaa painetta palloon, pikkusen pystyttiin olemaan intensiivisempiä. Ritsi Williams sanoi hyvin, että me ollaan isompi joukkue, me ei nyt varmaan olla jalalla nopein joukkue, mutta kyllä meidän pitää pystyä olemaan jalalla astetta nopeampi ja ennen kaikkea fyysisempi. Ekalla puolella meille vihellettiin 5 virhettä ja Siikarsille 7, se on aika vähän. Kertooko se siitä, että kumpikaan joukkue ei kauheasti tehnyt mitään vai kertooko se jostain muusta? Sitten tokalla puolella niin niitä rupesikin sitten tulemaan aika nopeasti vähän eri linjalla niitä vihellyksiä, mutta se ei nyt tämän pelin niin kuin isossa kuvassa sillä ollut mitään tekemistä. Se vaan ehkä hankaloitti molempien sopeutumista siihen linjaan. Meillä on edelleen töitä tehtävänä, kaikki sen tietää ja näkee ja varmasti pakkipää on se isoin asia, mutta pitää myös olla järkevä siinä, että kun saadaan joukkuetta terveeksi, että se pysyy balanssissa, että me ei vedetä pelkästään pakkia tai pelkästään hyökkäystä. Mua harmittaa kyllä ekan kerran tällä kaudella tappion jälkeen oikeasti niin kuin tosi paljon, että ihan kaikkia niitä asioita, mitä harjoiteltiin ja ollaan harjoiteltu ja sovittiin, niin ei kyllä tehty tänään. Että tietyt asiat saatiin pois, mutta tietyissä asioissa niin kyllä joudutaan niin kuin videon kautta varmasti alkuviikosta aika lailla opiskelemaan, että päästään niin kuin taas eteenpäin. Hyvä. Kysymyksiä Samille ei ole, joten päätetään lehdistötilaisuus sitten tähän.